Arvoisa puhemies, rasismi ja muukalaisvihamielisyys ovat nostaneet päätään Euroopassa. Nämä ovat ikäviä tuulahduksia menneestä maailmasta, jonka jo uskoin jääneen taaksemme. Meidän poliitikkojen tehtävänä olisi näyttää esimerkkiä ja mallia. Rasismiin, muukalaisvihamielisyyteen ja kaikenlaiseen syrjintään pitää olla nollatoleranssi. Tämä periaate pitäisi päteä myös puhetapaan täällä parlamentissa. Tämä tietysti edellyttää, että ihmisyyttä kunnioitetaan ja ilman poikkeuksia. Omia perusvapauksia, kuten sananvapautta, ei voi käyttää niin, että yritetään mitätöidä toisen ihmisryhmän ihmisiä perusoikeuksia. Olen iloinen, että parlamentin puhemies on ottanut käyttöön tiukan linjan ja Euroopan parlamentin jäseniä rangaistaan, kun tekee rasistisen puheen. Toivottavasti tuleva puhemies noudattaa samaa tapaa.